Sinikka, voitko mä hetkeksi tähän lavalle? Nyt on ihan pakko kysyä. Oli niin makea paikka, missä istuit, että... Kerro vähän, miltä tuntui? Oliko ensimmäinen kerta tällaisen traktorin kyydissä? Aivan ensimmäinen, ainakin tämän tyyppisellä istuimella, kun tämä on rakennettu ihan juuri tämä istuin kuulemma. Se kesti hyvin ja sieltä oli aivan upeat näkymät. Okei, että tällaiselle, jos lähtee täällä ajamaan toria ympäri ja pyytelee tyttöjä kyytiin, niin on mahdollisuuksia siis saada löytää seuraa sinne. Kyllä, kyllä, ihan varmasti. Ja turvallinenkin se oli, kuten huomasitte, turvayö ja kaikki. Joo, ja katsoin, että vauhti ei myöskään ollut niin hirmuinen, että saattoi jopa nähdä ilman suojalasejakin. Tuolta, ja kypärääkään ei tarvittu. No niin, nyt minä saan nämä kylähullut tänne lavalle. Mä oon vaan Lehtsen Seppo Vuolenkoski. Hyvää huomenta päivää kaikille. Ja on tätä samaa sakkia ton velimatti Karppisen toimiston, mutta aikanaan 09 Kajaanissa valittu valtakunnan kylähulluksi. En tiedä, oliko vahinko vai oliko pitkään harkittu juttu, mutta niin vaan kävi. Mutta ensin haluan kiittää kaikkia heinolalaisia. Ja nyt läsnäolijoita, Heinolan päättäjiä, viranhaltijoita, kaupunkilaisia, kuntalaisia, Heinolan kaikkia kyläläisiä. Meillä oli Vuolenkoskella sellainen sanonta, että kun saatiin heinät kotoon sun muuta ja jäi iltapäiväksi aikaa ja haluttiin hyvälle tuulelle, niin aina lähdettiin Heinolaa. Elikkä jos Vuolenkosken poikia näkyy Heinolassa, niin silloin me halutaan hyvälle tuulelle ja teillä on hieno kaupunki. Pitäkää siitä huolta, tsemppiä vaan, jokainen antakaa oma panoksensa. Ei pikku yksityiskohtiin pidä jäädä jauhamaan, vaan katsotaan eteenpäin. Ja teillä on porukassa semmonen poveri, että sillä tehdään ihan mitä vaan. Se on meistä itsestä kiinni. Ja tiedän sen, olen sen myös saanut teidän kanssa kokea. Ei ole muuta kuin hyvää sanottavaa. Mutta kun täällä on näitä pitkänmatkalaisia ja noin sun muuta, ja minut on täällä torilla nähty ennenkin. Meillä on tosiaan Vuolenkosken kyläyhdistyksen puheenjohtaja Parosen Eero tarjoaa ruispuuroa, joka on kylän omista rukista jauhettu useampana yönä, myllätty sitä jauhoa, että kyllä maistuu. Ja suurella tunteella kylvetty sun muuta ja suurella tunteella syökää. Ja sitä on niin kauan kuin riittää. Ja... Se, joka aina viimeisimmäksi niin kuin valitaan niin valtakunnan kylähulluksi, niin toimii myös sitten kylähullujen killan puheenjohtajana. Ja nyt minä tätä kylähullujen killan puheenjohtajuutta. Ja tässä on myös sitten niin tosiaan tämä vastuun kantaminen ja minä myös kannan vastuun sitten tästä laulun sanoituksesta. Mutta noiden hullujen veljien äänistä minä en kyllä kanna vastuuta ollenkaan. Ja katsotaan, miten se nyt sitten tuo oma äänenkin kanssa käypi. Itse teen töitä päiväkodissa, minä olen lastentarhaopettaja ja koko viikon minä olen kuulkaa kasvislauluja laulanut lasten kanssa, niin minä ajattelin, että kyllähän nyt Heinolan torillakin pystyy nyt maailman ensi illassa laulamaan, mä kyllä hullu on laulun. Ja vielä sellainen juttu tuosta vastuun kantamisesta, minäpä otan tuon nuijan. Siis en tarkoita ketään näistä minun veljistä, vaan ihan oikein nuijan. Elikkä kylähullulle kuuluu myös, joka on se viimeisiksi valittu, niin hän saa myös tällaisen upean nuijan käteensä. Ja tällä kuulkaa laitetaan valtakunnan asiat kuntoon. Mä kylähullu on, pelin pistän
kepselin. Se on hyvin normaali ilmiö. Oh, mä kylähullu oon. Mä luomahullu oon. Mä tänne tulin kaupunkiin ja panen visiot pakettiin. Mä luomahullu oon. Mä kylähullu oon. On täällä asioilla kaikkien ihmisten ja arvot on tärkeitä. Tapa toimia on inhimillinen, olen ennakkoluuloton. Mä kylähullu oon, mä luomahullu oon. Kun kylähullut kokoontuu, huimat ideat jalostuu. Oo, mä kylähullu oon, mä luomahullu oon. Silloin kaikkien äänet raikaa, ilmassa on luovaa taikaa. Mä luomahullu oon. Sivunvaihto. Meidät valittiin tähän tehtävään ja kantaa otetaan. Me asioita ääneen sanotaan ja päättäjiin vedotaan. Mä kylähullu oon. Mä luomahullu oon. Kun kylähullut kokoontuu, huimat ideat jalostuu. Oo, mä kylähullu oon, mä luomahullu oon. Silloin kaikkien äänet raikaa, ilmassa on luovaa taikaa. Mä luomahullu oon, mä kylähullu oon. On kylähullun virka elinikäinen, niin kauan kuin henki kulkee. Kylähullut antaa Suomen elämään mukavan piristysruiskeen. Mä kylähullu oon, mä luomahullu oon. Mä kylähullu oon. Ja kaikki mukaan! Mä kylähullu oon. Mä kylähullu oon. Mä luomahullu oon. Mä kylähullu oon. Tosiaankin, niin käykää meidän nettisivuilla www.kylähullut.net. Sieltä tämä on siitä tehty, mitä siellä niin kuin sanotaan silleen, hienosti kirjoitettuna ja muuten, niin siinä oli vähän pientä riimittelyä. Heilastelua Heinolassa retken humppabussi.
Joten jos haluatte mukaan retkelle, niin siellä on vielä muutama paikka vapaana ja minä toimin sauföörinä. Terveisiä Vähikkälästä. Meillä on noin 400 asukasta siellä ja oma kyläkoulu. Ja jotta maaseutu saadaan pysymään elinvoimaisena, se tarvitsee eri-ikäisiä ihmisiä ja eri-ikäiset ihmiset palveluita. Ja jotta me saadaan tämä maaseutu nousuun ja kunniaan, niin meidän täytyy tietenkin brändätä. Ja humppapussi on nyt kunnianosoitus maaseudulle. Hauskaa päivää kaikille ja Marjut kertoo laajemmin kylätoiminnasta. Sen voi sanoa heti, että humppapussi ja toi äiti Kiljunen antaa todella hyvät kyydit. Eli terveisiä Suomen kylätoiminta ry:stä. Me edustetaan totta kai kaikkia Suomen kyliä ja kyläyhdistyksiä ja niin edelleen. Ja meidän se pääpointti on pitää koko Suomi asuttuna ja Suomestahan on pääosa maaseutua. Ja ollaan ylpeitä siitä. Mä oon ehkä ensimmäistä kertaa muistaakseni Heinolassa ja aivan upeeta. Tultiin eilen illalla tuossa toisen maaseudun kehittäjän kanssa tuonne Kumpeliin ja katsottiin maisemaa ja Juman kautta. Täällä on kaunista. Ei sillä ole meilläkin siellä Kurikan Jalasjärven Luopajärvellä. Kyllä se nätti on. Meillä on siellä semmoinen koulukoti. Se on aikamoinen projekti. Mutta siis tää on hieno paikka. Onneksi olkoon kaikille paikallisille. Ja Suomen kylätoiminta. Meillä on 19 maakunnallista kyläasiamiestä. Meillä on liideryhdistyksessä kyläasiamiehiä ja me pidetään maaseudun elinvoimaisuutta kaikkein tärkeimpänä asiana. Ja totta kai liideryhmät on niitä, jotka jakaa sitä EU-osarahoitteista hyvää. Ja loppujen lopuksi me ei oltaisi yhtään mitään, ellei olisi näitä maaseudun ihmisiä. Eli hienoa, että ollaan kaikki olemassa ja eläköön maaseutu! Saas tuohon teille kirjoittaa jotain tuohon. Joo! Meiltä löytyy bussin vierestä kahta erilaista spraymaalia. Jos haluatte lähettää terveisiä kyliin, me lähdemme heilastellen Heinolassa retkelle ja me käydään muutamissa eri kylissä. Niin jos haluatte lähettää terveisiä, niin tulkaa tuonne bussin luokse, niin annan teille spraymaalit käteen, niin saatte kokeilla sitäkin luvan kanssa sotkea. Mut tuli jännä vahingos oikein päin. Ai. Piti tehdä väärinpäin. Tää pitää tietää. Minä toivoani, jonka menetin. Olet ensimmäinen valon pilkahdus aikoihin. Tämä voisi olla uuden alku. Mietin, kun viimein nukahdin. Mahdollisuus tehdä kaikki toisin. Näin sut sinin valkoisin. Ota minut, minä hiljaa rukoilin. Ota minut, tai kuihdun ja poissa en ehdi. Asfaltin pinta kiirtää yli. Sade lakannut viimeinkin.
hetken näin sut sinin valkoisin. Ota minut, minä hiljaa rukoilin. Ota minut, ota minut, tai kuidun ja pois. Ota minut, ota minut, tai kuidun ja pois ajelehdin.